Being an FMX pro is not only about doing big tricks. Jussi also has to work on his media campaign. No ideana olisi ottaa kuva. Pistän tää meidän sepäkepe tähän etualalle. Se poseeraa seksikkään kauniisti. Ja Selja sitten hyppää tuolla taustalla. Moo. Joko sä miettinyt tempun mulle valmiiksi? Joo, minkä tempu? Miten se vois niinku nostaa vaikka? Vähän. Saatais vähän Seljakselle paljon. Vähän miehille viihdettä. Hartia renno. Yeah baby, yeah! Otaanko tässä ole niinku tontilla? No. Toi on ihan vittu hyvä.